Tervetuloa Nils Thorvaldsin viikkohaastatteluun. Tällä kertaa viimeistä kertaa ennen joulua Strasbourgista. Nils, teillä oli eilen vilkas keskustelu komission työohjelmasta ensi vuodelle. Mitä tämä työohjelma oikeastaan tarkoittaa? Työohjelma tarkoittaa sitä, että komissio on tehnyt aika lyhyen listan siitä 10 asiasta, jotka ovat erityisen tärkeitä tulevalle vuodelle. Siinä on lupauksia paremmasta lakisäädännöstä, eli että EU:n sääntö yritetään ainakin yksinkertaistaa. Ja me puhumme aika usein hallinnollisesta taakasta. Hallinnollinen taakka on varsin iso pieni- ja keskisuurille yrityksille, ja komissio on itse asiassa luvannut parantaa huomattavasti tätä. Sitten siinä on mukana kasvupaketti. Toivotamme, että siitä tulee jotain hyvää. Mä oon yrittänyt tänään ja näin joulun alla suhtautua komission esityksiin myötämielisesti, toivoa en, että siitä tulee toimiva ja tehokas. Siinä mielessä asiat voisi olla itse asiassa aika hyvässä mallissa. No, eilen yöllä pääsitte myös lopputulokseen kolmikantaneuvotteluissa komission, parlamentin ja neuvoston kanssa niin sanotusta rahanpesudirektiivistä. Mitä tämä kiteytetysti tarkoittaa vaikka Suomelle? No, tämä rahanpesudirektiivi on ollut asia, josta me ollaan niin sanotusti jumpattu jo 2 vuotta. Me ollaan suunnilleen 2 kuukautta käynyt näitä kolmikantaneuvotteluja neuvoston ja komission kanssa. Ja eilen päästiin lopulliseen tulokseen. Suomen kannalta on tärkeää, että me päästiin sopimukseen myöskin peliautomaateista. Aika huomattava osa sosiaalisista yhdistyksistä toimivat RAY:n rahoituksen turvin. RAY oli syystäkin huolestunut siitä, että säännöt, jotka koskevat näitä joka kaupassa olevia yksikäteisiä rosvoja, että ne olisi tiukennettu. Näin ei kuitenkaan tapahtunut, eli RAY:n rahoitus tältäkin osin on kunnossa tulevaisuudessa, ja siitä me tapeltiin ja me onnistuttiin ja me ollaan aika tyytyväisiä siitä. No, yksi asia, mikä tällä viikolla on vielä ollut tapetilla, on Venäjä. Miten näet nyt viimeisimmät kehitykset Venäjällä? No, olin itse kirjeenvaihtajana Moskovassa 1998 silloin, kun Venäjällä tapahtui ihan vastaava romahdus. Eli ruplan arvo suhteessa dollariin ja silloisiin valuuttoihin, D-markkoihin, putosi kuin kivi. Tämä johtuu tietenkin ensi kädessä siitä, että Venäjän talous on mitä suurimmassa määrin riippuvainen öljytuloista. Se on huono tulonlähde varsinkin näinä päivinä, kun öljyn tynnyrihinta on pudonnut suunnilleen johonkin 60-70 dollarin välimaastoon. Se tarkoittaa Venäjän osalta, että on syntynyt ehkä 30% vaje budjetissa. Se on tietenkin myöskin Venäjän kansalaisten kannalta äärimmäisen paha ja kiusallista. He eivät nykytuloillaan pysty tällä valuuttakurssilla ostamaan länsituotteita. Suuri kysymys on kuitenkin siinä, että mitä Vladimir Putin tekee. Hän on tietyllä tavalla vastuussa politiikassa. Hän ei ole yksinomaan luonut tätä katastrofaalista tilannetta, mutta se, että minkälaisiin päätöksiin hän nyt suuntautuu, sillä tulee olemaan suurta merkitystä. Jotkut asiantuntijat ovat jo kirjoittaneet, että ilman sopimusta Ukrainasta ja Krimistä, niin Venäjä ui todellakin syvällä, ja se voi tuottaa yllätyksellisiä ja pahojakin tuloksia. Mutta nyt pitää ehkä suuntautua jouluun, eli toivotaan kaikille Suomen kansalaisille ja muillekin hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta, ja sytyttäkää nyt ihmeessä valot joulukuusissa ja viettäkää oikein mukavaa joulua ja hyvää uutta vuotta.